Loistavaa. Minkä va? 02. No niin. Tervehtisit kaikkia tämmöisillä hatuilla. Ojostuttaa! Elä nyt ujostele. Tee parhaasi, jos tiputat tai tuuli vietä, niin yrität uudestaan. Mikäs tämän tervehdyksen nimi on? Sen nimi on Kuka sanoti salot. No niin, katsotaan onnistutko. Mä en näe mitään, kuka sanoti salot. Hei! Hei! Jakke! Nyt on Leijona loistava meininki. Hei, otetaan kertosää, kun mennään. MC Leijona. Jos haluut, anna itsesi olla, nosta kädet ilmaan. Yeah! Jos susta on hauska narra kun nolla, nosta kädet ilmaan. Yeah! Jos joskus sua telottaa, nosta kädet ilmaan. Yeah! Jos sälillä aivoon ottaa, nosta kädet ilmaan. Yeah! Ja kaikki kädet ilmaan! Ja! MC Leijona, loistava meini, ainakaan mennä. Joskus huono sää, välillä yksin jää. Saattaa itkettää, todella ärsyttää. Sua joku ymmärtää, susta välittää. Se sua lämmittää, arvoa elämää. Nyt on Leijona, loistava meini. Ja nyt otetaan ääntä mukaan, kaikki valmiina. MC Leijona. Jos haluat olla itsesi olla, nosta kädet ilmaan. Ja!